Terve vaan kaikille. Tässä on nyt tää tyhjätaskut. Eli joo, me ollaan mietitty vähän aikaa mietittiin herransa kanssa, että me ollaan tehty se video, jos me ruvettais nyt tekemään test-videoi tällä näin, niin sit me päätettiin ruveta tekemään. Ja joo, me jatkan vielä niin kuin sanoisin yhdessä videossa, me jatkan vielä striimaajan kyllä. Mut nyt mulla vaan tulee toinen kanava mukaan, koska mä en jaksa alkaa vaihtelemaan mitään bla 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 shittiä, niin me ruvetaan tekemään tällä tyhjätaskuilla. Ja tää tyhjätaskut tulee tästä. Meillä ei ole koskaan taskuista mitään, eikä nääkään on mun. Ja jonkun toisen, tai ei oo mun taskuista. Tyhjät taskut. Sellaista ja niin kuin, jos te haluatte nähdä mitä me tän tyhjätaskun kanssa keksitään, niin käykää tilaamassa. Laittakaa kommenttia, painakaa like-nappulaa. Ja jos tälle tyhjätaskulle ei sovi, että me ruvetaan tekemään siitä, ruvetaan tekemään videoita ja tällaista näin. Ja sen semmoista. Joo, me tehdään siis varmaan ihan melkein kaikkea, mikä te laitatte tuohon kommenttiboksiin, tos mikä on tossa meidän alla. Tai työ näette sen meidän alla. Se ei nyt meidän alla tossa on, mut kumminkin. Niin ja sit sellaista. Mut haasteet mökin vaan tehdä, mut ei mitään, kun meillähän ei oo rahaa, niinku huomaatte, niin ei oo rahaa täällä taskuissa, niin ei voi tehdä mitään rahallista. Melkein. No, ehkä jotain voi ajaa. Mut jotain. Saadaan käyttyä puolella, niin sit voidaan tehdä, mut jos te lahjoitatte meille rahaa, me voidaan tehdä haasteita, kaikkea tämmöstä. Mut joo, kyllä me varmaan tehdään haasteita ja tällaista näin. Tää tullaan tekemään ja tämmöstä, mut sit taas me ruvetaan tekemään semmosia niinku mitä voi tehdä kahdestaan videoina ja tällä näin. Ja niin, mut jos haasteista puhutaan, niin ei mente ainakaan kaikki haasteet niinku liekehtivää pitkään riitä jotain, kun tuli sille vähän allerginen. Joo, no tässä oli tyhjätaskut ja mitä nyt sanois, seuraava video varmaan ne pistetään lyöteet kaikki ällikällä, että odottakaa innolla sitä. Juu. Tyhjätasku number 1. Moro!